No niin, tervetuloa tänne Nakanan olympialaisiin. Täällä valmistautuvat jo kelkkakurut Leinon Santtu ja Teemu Luomaniemi valmiina suoritukseen. Tästä kysellään nyt vähän alkutunnelmia. Miltä tuntuu mäki? Onko mäki tarpeeksi jyrkkä? Ja edellytykset? No katsotaan nyt. Mitä mä olin Kälkärissä, niin monta kertaa se oli pienemmin, mut kyllä tää jyrkkä on silti. Joo, selvä. Siinä saatiin Luomaniemen Teemun tuoreet kommentit mäestä ja mäen profiilista kehuttiin myös. Entäs Santtu? Valmis! Joo! No niin, täällä Nakanassa ollaan nyt jo montun pohjalla. Ensitiima tuntemuksia. Millainen oli mäki? Mitä mieltä olet suorituksesta? Yllättävän helppo. Loimakeula! Loimakeula! Voin myöntää, että putosin ehkä turhan aikaisin siinä. Mut katsotaan videonauholta ja arvioidaan sit paremmin. Joo, arvioin videonauholta ja nyt kohti uusia haasteita. Nakanosta, Mika Laikko, hyvä jatko.